Hyvää iltapäivää. Tämä on Tiina liikenteessä. Tervetuloa mun kyytiin. Laitahan turvavyö kiinni ja reipasta ja avointa mieltä matkaan. Hellurei, tiellä 86 täällä ajellaan kotia kohti, työpäivän takana. Ja tänään mä sain taas todella kummallisen ajatuksen, koska mä oon nyt 2 vuotta melkein tätä väliä suhannut ees taas 56 kilsaa suuntaansa. Ja kyllähän tää rupeaa käymään jo niin tylsäksi. Ja varsinkin nyt, kun vielä illat pimenee ja aamut on pimeitä, niin ne, jotka ajaa pitkää työmatkaa, tietää varmaan, että vähän tympii. Ja joo, kyllä mä kuuntelen musiikkia ja oon kuunnellut äänikirjojakin. Mutta äänikirjojen kanssa mulla on se ongelma, että se jää se tarina kuulematta. Että semmoista kevyttä keskustelua ja musiikkia on paljon helpompaa kuunnella. Niin ajattelinpa nyt sitten tänään, että vitsi, miksi mä en tekisi tämmöistä Tiina liikenteessä ohjelmaa, koska sehän on varmasti erittäin laadukasta, koska minähän tiedän liikenteestä paljon ja autoista vieläkin enemmän. Tätä ei ole tehty vakavalla sävyllä, joten älä ota tätä liian vakavasti. Hiljaisia hetkiä tulee ja ajatus poukkoilee aiheesta toiseen, mutta ei se mitään. Koska yritämme vain pysyä hereillä tänä sumuisena tiistaina. Tänään on tiistai, aivan totta. Tässä olisi vielä semmoset ehkä 20 kilometriä kotiin. Joten tämä vaatii siis mukaan. Pitkä jännitteisyyteen, tulitikkuja silmiin. Mä en hirveästi yksinäänkään ole puhunut. Mä kirjoittelen jonkun verran tarinoita. Jokuhan voisi sanoa, että kirjoitan novelleja, mutta koska minä, niin minä sanon, että kirjoittelen tarinoita, koska en ota sitä tarpeeksi vakavissani, koska minua pelottaa ja jännittää, kuten tämäkin. Joten olkoon tämä, kuten minun tarinoiden kirjoitteleminenkin, niin harjoittelua kaikkeen, jotta minäkin uskaltaisin. Missä minä olin? Tiedän, että olen tien päällä. Täällä on peltoa ja metsää ympärillä, mutta mikä oli se aihe, josta minä äsken puhuin? Ja joku on miettinyt ja joku on joskus sanonut, että radion tekeminen on helppoa. Minä en tee radiota. Ja sille on erittäin hyvät syynsä, miksi minä en tee radiota. Koska minä en muista, mistä minä juuri puhuin. Hattu päästä teille, jotka teette radiota. Itsehän kuuntelen paljon radiota. Eikä minusta olisi siihen. Ai vitsit, ja itse asiassa olisi mahtava soittaa teille välillä jotakin musiikkia, koska mä niin rakastan musiikkia. Ja olisi ihana jollekin suu vaahdossa vaan jauhaa jostakin aivan mielettömän ihanasta ja hyvästä biisistä. Nyt mulla olisi mahdollisuus kuulla suu vaahdossa teille siitä jostakin biisistä, mutta kun mä en voi soittaa sitä teille. Joten ongelma, mutta mä voin suositella. Ja nyt minä suosittelen teille kaikille Viikinkin kautta, ei mitään kautta kuin Viikinkin ja kenttimusiikkia, koska oh my god. Täytyy laskeskella. Mä oon nyt varmaan 5 päivää kuunnellut. Ja
olen paikalla, mutta en ole läsnä, koska mä leijun Skotlannissa ja Irlannissa ja sitten ehkä Islannissa ja missään kaikkialla muualla, paitsi täällä Suomessa vuodessa 2019 en ole. Vaan mielikuvitus lennättää musiikin mukana minulta aina aikasta toiseen. Joten tässä voisi olla myös väylä puhua teille, eikä tylsistyttää vaan ystäviä, koska teillä on mahdollisuus painaa tämä pois ja vaihtaa seuraavaan, kun taas ystävillä nyt ei ehkä hirveästi ole vaihtoehtoja kuin kuunnella, tai sitten vaan sanoa, että on niin jo hiljaa. Niin. Mutta toivottavasti pysytte mukana. Yritän kehitellä mukavia aiheita, joista jutella. Toisinaan se voi olla se, että hei, kettu meni tien yli, mä näin ketun. Kauanko siitä itse asiassa on aikaa? Siitä on ehkä pari kuukautta tai kuukausi, kun minä näin ketun ensimmäistä kertaa elämässä. Luonnossa, en eläintarhassa. Tuossa juoksenteli semmoisen pienen tien yli. Kärpänkin on nähnyt, kun se vilisti tuosta tien yli. Oli ihana. Siitä en toki se on ihan niin pahasti kuin siitä, että näin sen ketun. Hirviä en ole nähnyt, enkä halua nähdäkään tässä työmatkoilla. En halua nähdä, en tilaa niitä. Tuli tietysti semmoinen hirveä vainoharha ja nyt täytyy tarkkailla kaikki puskat, että missä se hirvi lymyää ja hyppää sitten tuo ovetti, että toivottavasti ei. Tämä tulee olemaan melkoinen palapeli, koska aiheita on niin paljon ja sitten leikkaa liimaa, asettele, askartele, paskartele. Mutta toisaalta haittaako se, koska itsehän olen hieman, miten sen sanoisin, sekametelisoppa. Mä meinasin senkin mun novellikokoelman nimetä, että ihan on kirjoittajansa näköinen yhtä sekava. Mutta se nyt on kuitenkin, että milloin hän olisi vapaa. Mutta siinäkin novellit on niin erityylisiä ja erilaisia, niin että heti olisi ollut varoituksena, että kaikki ei ole samantyylisiä kuin jossakin luin, että novellikokoelma olisi ihan ok, kiva, jos siinä olisi samaa tyyliä, mutta vapausteema siinä nyt on melkeinpä oikeastaan jokaisessa tarinassa, joka on se yhdistävä tekijä. Mutta niin, koti alkaa häämöttää lähistöllä, enää ei ole pitkä matka, joten toivottavasti jäät kuulolle. En mene lupaamaan kuitenkaan mitään tiettyjä päiviä, milloin minä sinulle tulen nätisti lätisemään korvaasi. Mutta eiköhän tässä asiaa tule enemmän ja vähemmän asiaa. Mahtavaa, kun mä tässä yritän kädellä jopa viittoa käsimerkkejä. Käteni pysyvät ratissa, molemmat, ajan turvallisesti. Niin, että eiköhän sitä asiaa tule, joten kuulette minusta vielä. Asiaa on ehkä aamulla tai ehkä tässä iltapäivällä. Mä oon aamulla niin aikaisin liikenteessä, että silloin se nyt ei ainakaan mitään kovin hilpeää asiaa ole, eikä nämä iltapäivän jaksotkaan nyt välttämättä aina niin kovin iloisia ole, että joskus voi olla ehkä enemmän semmoista väsyneempää pohdintaa, mutta hyvin paljon mahdollista, että joinakin päivinä on sitten ihan super hyper aktiivista hehkutusta aiheesta X. Jään ehkä itsekin mielenkiinnolla kuulostelemaan ja seurailemaan tilannetta, että mitähän tästä tulee.
Palautetta saa antaa, mutta en mene lupaamaan, että uskallanko lukea sitä. Sen verran rohkea minä en vielä ole, mutta luultavasti luen. Ja jos olisi jotakin aiheita, niin voin yrittää niistäkin sitten jutskailla, kunhan ei ole liikaa autoiluun liittyvää. Minähän hyvin paljon toki tiedän autoista, tiedän, että täytyy tankata ja tähän autoon laitetaan dieseliä. Mutta niin, ei mitään liian yksityiskohtaista, varsinkaan autoilusta. Vaikka onkin Tiina liikenteessä, niin ehkä tämä nyt kuitenkin enemmän on sitä. Hyvämme työmatkalaiset, me pysymme hereillä tämän kaamoksen ajan ajamme turvallisesti töihin ja takaisin. Eikö niin? No niin. Sitten varmaan pitäisi olla joku hauska lopetus. Olen niin hyvä hauskoissa asioissa, että itseään naurattaa, mutta ketään muuta ei varmasti. Sen verran ehkä tähän loppuun kuitenkin mainostan, jos saa, niin koikkela.fi. Siellä on verkkokauppa, josta voi ostaa sen minun novellikokoelmani, milloin hän olisi vapaa. Siellä on myynnissä myös muita tuotteita. Lapsille ja aikuisille kirjoja ja runokokoelmia ja kaikenlaista. Käykää katsomassa. Ja minut itseni löytää Instagramista nimellä mietteitä mietteistä. Joko äänpisteitä tai ei. Olen sokaistunut niille äänpisteillä, niin mä en enää muista, onko se mietteitä mietteistä vai mietteitä mietteistä. Mutta se löytyy sieltä, jos yhtä kiinnostaa. Siellä on aivan yhtä sekavaa, sekalaista, sekametelisoppaa. Joten, jos uskallat, mikä kurkkaamassa. Siellä on aika paljon ehkä enemmäkseen kirjoittamiseen liittyvää asiaa, mutta aika paljon myös sitten sitä epävarmuudessa vellomista, että kun minä en uskalla mitään. Mutta ehkä minä en. Hieman rohkaistuin taas lätisemään ja höpisemään. Joten hei, ensi kertaa. Ja miten sitä sanotaan, tykkää ja tilaa. Ja niin edespäin. Voi kamala, älä tee sitä. No joo, mutta hei, nyt. Pakki päälle ja minä peruuttelen pihaan, jotta aamulla on taas mukavempi lähtö. Että hei hei ja seuraavaan kertaan. Maltan tuskin odottaa. Hei. No, se meni hienosti. Miksei tämä mene kiinni? No niin. Tadaa.